Halaa! Minun nimeni on Jon Uloks ja tervetuloa. Mun nimeni on Mauri. Ja on taas kävelyhetki. Taas, joo. Voisin laittaa otsikoksi, että korona kävelyä. Joo, nyt aloin jotain muuta soimaan kuin Iivania. Täällä meikäläinen vai Instagram-ihmiset. Joo, mä päätinkin mennä sitten blogaille ulos. Ja joo. Nyt soin musalt täällä, jossa on kaiutin. Joo, en mä tiedä missä se on. Tai on liian. Mutta tuolla se jossain on. Joo. Kyllä. Blokeja tulee, niin kuin huomaatte. Että joo. Mä halusin vähän raikista ilmaa ja
niin siksipä päätin lähteä ulos ja nyt tässä sitä olla. Vähän niinku koronakävelyä niin sanotusti, että joo. Siinä roikkuu kaiutin ja vähän auto kuva kameralla ja sitten nehän Instagram maistore jona jännä. No hyvä EDM-artisti. Mun mielestä. Että joo.
Hei, moi! Kato! Kunnon jytä! Niin joo! Siinä onkin hieno toi kannike. Juu! No niin, mitä kuuluu? Ihan hyvä. Kuuluu. Enää pari viikkoa ja sit lisätään taas pari kuukautta. Niin. Yes! Ollaan koronassa! Voi ei! Mä vihaan jo sitä. Muuten Rammsteinin laulaja on ollut koronassa. No. Niin jos mitä noin... Jonas, Ei jaha. Ei kiitos. Toi Rammsteinin laulaja on ollut koronassa. Kävele. Mä oon ovi loppulenkillä. Se mennä nukkumaan itkeäksen itseensä unelmiin. Ja elämä on päivästä päivään Joo, oli tuossa nähty tätiikin. Joo. Yeah, no, they only got... ...kävelyllä.